Ja taas mennään. Ollaan haastattelupisteellä. Karan Suomen mestaruusfinaali on saatu pelattua. Ja meillä on tässä finalistit. Ja arvatkaa, kumpi voitti. Arvatkaa. No, Timo Hjort, onneksi olkoon. Kiitos. Ja kakkos hopea mitallisti Paul Figueroa. Monesko mitali, ensinnäkin Paulit kysymys, monesko Suomen mestaruusmitali tämä sulle on? Sä oot lajipäällikkö itse tässä lajissa. Joo. No siis yksilökisoissa, että on toinen mitali. Juuri näin. Ennen pronssi. Kyllä. Ja se kulta vielä puuttuu. Joo. Eli mennään pikkuhiljaa ylöspäin. Kyllä. Eli ensi vuonna se sitten vaikuttaa, jos mentäisi tästä näin eteenpäin, niin sehän on sitten ensi vuonna kaapissa. Yritetään. Ja Timo, sä pidit puolias, sä voitit viime vuonna, sä voitit nyt. Aiotko jatkaa samaa linjaa ensi vuonna? Ehdottomasti. Kyllä. Totta kai. Tämä taitaa olla myös minun toinen henkilökohtainen SM-mitalini Karassa. Mutta nyt sä tullut olemaan kultamalla. Juuri muistaakseni näin. En ole ihan varma, että silloin kun aloimme pelaa karaa 80-luvulla, niin silloin olen ollut myös SM-kisoissa, mutta en kyllä muista, että olisin mitaleille päässyt. Saattaa olla, että muistan väärin. Joo. Pikkasen tuosta pelistä, niin voisitko sä vähän antaa pelistä, minkälaisia fiiliksiä, oliko hyvä peli ja keskiarvoja, lyhyitä kommentteja sieltä? Kumpi teistä niin teki pötköä ja kumpi ei ja niin poispäin. No ensiksi omasta pelistä puhun. Aluksi oli vaikea ja sitten sen jälkeen oli myös vaikea. Mutta Timo pelasi tosi hyvin. Juuri näin, joo. Ja Timo, sä teit kuitenkin siellä, niin teillä meni se, paljon teillä meni 30-16? Joo. 17 taitaa olla, joo, mutta jotain semmoista. Ja lyöntivuoroa en kattonut, mutta kyllä siellä oli kuitenkin karoja paukutettiin. 32, 33. Ei niin. 36. Kuitenkin melkein yhden keskiarvon. Mutta kuitenkin hyvällä keskiarvolla paukutitte peli siinä läpi. Ja tuollakin keskiarvolla niin kyllä silloin niin kaksi Suomen parasta karapelaajaa tällä hetkellä on siinä. Onhan meillä Suomessa hyviä karapelaajia, mutta niin kuin sanoin, olosuhteethan te sanoitte, että on hieman erilaiset kuin mihin on totuttu, mutta te sopeudutte niihin kaikista parhaiten. Joo, tuossa alkoi semin, sanotaan niin kuin toisella puoliskolla, alkoi jo vähän tuntumaan, että vähän pääsee kiinni pöytään. Ja nyt sitten tämä finaali alkoi hyvin ja meni sitten loppuun asti aika hyvin. Olin hieman hajajan paikalla. Paul joutui vähän tyytymään niin sanotusti rippeisiin. Oli kyllä paikkoja, mutta tälleen tämä meni nyt tänään. Joo. Hyvä. Kiitos herrat. Mä lopetan tämän haastattelun tällä erää tähän ja päästän herrat nauttimaan sitten illasta ja nautitaan myöskin Venomin trickshoteista. Kiitti molemmille ja onneksi olkoon vielä. Kiitos. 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 Ja Paul.